Tällä videolla, tai voisiko parempi sanoa, että tällä videosarjalla ruvetaan käymään läpi Teamsin roadmappia, eli mitä se tarkoittaa. Eli Microsoftilla on tämmöinen nettisivu, roadmappi, mistä pystyy katsomaan, että mitä kaikkea on tulossa, niin kuin mitä on tarkoitus julkaista minäkin kuukautena ja mihinkä tuotteeseen ja niin poispäin. Tässä videosarjassa keskitytään tuohon Microsoft Teamsiin ja eritoten tuohon Education puoleen, jos löytyy jotain muuta mielenkiintoista muilta osilta, mitä tulee vastaan, niin totta kai käymään se läpi. Mutta lähdetäänpä käymään läpi. Eli kuten täällä näkyy, niin kun tehdään haku Microsoft Teams, niin täältä löytyy tällä hetkellä 416 päivitystä. Eli ruvetaanpas käymään läpi. Microsoft Teams New File Sharing Experience. Joo, eli tämä tarkoittaa sitä, että periaate on tässä sama kuin OneDriveissa, eli kun Teamsiin tulee tiedosto, niin sä pystyt sille tehdä jaettavan linkin ja antaa sille haluamasi oikeudet. Sitten jatketaan. Martsi, eli viime kuussa tämä on tullut jo pihalle. Sitten Microsoft Search on tulossa SharePointiin office.comiin, no se nyt ei liity tähän. Multi-window chatti. Eli no, se tuli jo tammikuussa, eli chatti-ikkunan, kun sä keskustelit jonkun kanssa, niin saat sen ikkunan pihalle. Notifikaatiot, eli Windows 10 saat päättää, että tulisiko nuo ilmoitukset, kun ne normaalisti tulee Microsoft Teamsin kautta. Se onnistuu tuolta profiilin alta, siellä on semmoinen kohta, että missä päätät sitten, että otatko nämä ilmoitukset Windows 10 kautta vai Microsoft Teamsin. Tässä kuussa pitäisi olla rolling outti mennyt. Sitten vaihdetaan sivua. No, Microsoft Teams teme ja ikon updates, eli ikoneita ja temejä tuli lisää. The Insightia tuli viime kuussa. Eli My Analyticsia, se on semmoinen lisäosa, kannattaa kokeilla. Sitten jatketaan. Mitäs meillä täällä muuta on? No, Microsoft Teams Meet Now from Outlook, se tuli helmikuussa. Eli suoraan Outlookista pystyt tekemään kokouksen. Sitten Load Data Mode, eli pystyt itse määräämään, että paljonko dataa liikkuu sitten noilla mobiililaitteilla Teamsissa, se löytyy sieltä asetuksista. Ja sitten on noihin Teams Meeting Pulseihin tullut vähän tekoälyä lisää. Katsotaanpas tuosta äkkiä vielä whiteboardi, mitä siellä on. No ei siellä ole mitään erikoista. Otetaan whiteboard vielä tuohon kehityspuolelta, että mitä kaikkea sieltä tulee. Olisi tulossa. No tuo on varmaan mitä on odotettu, eli External Access Teams Meetteihin. Se siirtyy tuonne syyskuulle. Eli guestit ja externaalit pääsis käyttää whiteboardia, niin se vähän siirtyy tuonne syksymmälle. Muotoja ja diagrammeja tulisi tässä kuussa whiteboardiin. Sitten mitäs muuta, login kontentti. Kevään korvilla tulee, että saat lukittua noita, että ei joku vahingossa niitä poistele. Mitäs muuta. Sitten tulee toi attribution, eli näet kuka oli sen mitäkin. Sitten syksyllä se whiteboard-kontentti tullaan tallentaa SharePoint Onlineen. Sitten Androidille tämä whiteboardi. Se taisi muistaakseni jo tulla, eli sitä pääsisi käyttämään. Katsotaan sitten vielä loppuun toi Teamsin kehityksessä olevat jutut. Niitä onkin pikkusen enemmän. Katsotaan nyt jotain, jos täältä tulisi jotain tärkeää silmään, niin katsotaan joitain, mitä täältä nyt voisi tulla äkkiseltään näkyville, mitkä liittyisi education puolelle. No, Dynamic Vievi, se on tulossa tässä kuussa. Näyttää vähän paremmalta se jaottelu siinä, kun normaalisti ihmiset on laajassa tai alalla ja niin poispäin, niin nyt se näyttää sitten vähän paremmalta. Sitten pystyt saamaan oman naamakuvan siihen esityksen päälle tai viereen ja vaikka mitä. Ja videofilttereitä pitäisi tulla tässä kuussa lisää. Chattipuplat. Joo, eli
Joo, chattikuplat, eli kuplamuotoon tulee sitten chatit tuolla kokouksissa. Katsotaan, minkä näköinen siitä tulee. Large meeting supportti. Joo, eli tässä kuussa 1000 henkilöä asti tulee tuo tuki kokouksille. Sitten vielä siihen samaan toi 20 000 attendee viev only. Mitäs muuta? No Teams-ruumeja me ei käydä läpi. Ja Mac OSiinkin tulee sitten noin natiivi-ilmoitukset tässä kuussa. No whiteboardit käytiinkin jo läpi. Ja Mackiin tulee sitten toi äänenjako. Jaa työpöytä sovelluksesta. Ja vähän parempi tosta. Tässä kuussa tulee toi ladata toi raportti siitä, ketä oli kokouksissa ja mitä siellä tapahtui, niin siihen tulee vähän päivityksiä. Sitten notebook page, eli class notebookin puolelle, kun tehdään joku uusi sivu, niin siitä tulee info, jos näin haluaa. No Viva Connections desktopi tässä kuussa se on tullut. No sitten rekisteröinti noihin webinaareihin. Se tulee tässä kuussa, kyllä. Sitten presenter mode. No joo, se nyt on tuo sama, mikä oli tuossa aikaisemminkin, eli esityksen päälle saat oman naamataulun. Sitten no out of office, se tulee tässä kuussa. Eli voit laittaa sinne automaattiset infot, että en ole paikalla, olen lomilla ja niin poispäin. Ja se tulee sitten myös Outlookiin. Ja uusi loppusettings, eli only invited users join directly. Tuo on ihan kätevä. Eli voit päättää ainoastaan ne, että ketkä kutsut, niin he pääsee sitä loppusta läpi. Transcriptioni tulee one-to-one puheluihin. Se on ihan kätevä juttu tässä kuussa. Striimiin tulee uusi web-appi kevään korvilla, ei vielä. Ja muutenkin siihen tulee vähän päivityksiä sitten kevään aikana. Chat size, eli chattiin käyttömahdollisuus nousee siihen 1000, niin kuin tulee myös näille katsojille tässä kuussa. Sitten, no joo, toi on tuo presenter vievin Teams meetings, se käytiin jo, live reactions. Sekin on tullut jo. Outlook webistä pystyt jakamaan suoraan Teamsiin. Se on ihan kätevä tässä kuussa. No joo, Large Gallery View and Together Mode web meetingi. Eli Edgelle ja Chromelle tulee tuki tuohon Large Galleryin ja Together Modeiin. Pystyy käyttämään niitäkin siellä. Nykyään tarvii sen työpöytäsovelluksen, mutta tuon päivityksen jälkeen käy sitten myös selain. Live captions in additional languages, saksa, ranska, espanja, japani, brasilia, portugali, dutchi, joo. Ja anonymous presenteri tuki tulee tuohon live eventtiin, se on ihan kätevä. Ja sit voit päättää yhden henkilön videon päälle tai pois, sekin tulee tässä kuussa. Kaikkien tai yhden, joo, eli siihen on kaksi eri päivitystä, joo. Ja sitten tuo Web Switcheri muuttaa tuohon vasempaan laitaan, eli muuttuu pikkusen tuo näkymä. Ei ole paha päivitys se. Mobiiliappi Visual Updatea tässä kuussa. Joo, Teams Connect, se tulee sieltä keväällä, eli saa niitä muitakin henkilöitä siihen omaan tiimiin kautta kanavaan. Sitten ensi kuussa Data Reports for Polls after Teams Meetings, eli kun teet näitä kyselyitä, niin saat siitä vähän parempia raportteja. Ja se on ihan kätevä. Ja sitten saat tuohon loppuun vähän brändäystä desktop mode, eli saat sinne kuvia ja kaikkea muuta kivaa. Webinaarituki olisi sitten niin kuin tässä kuussa jossain vaiheessa tulossa. Sitten org-wide backgrounds previewi, eli organisaation kohtaisesti pystyt päättämään noita taustakuvia, mutta se vaatii tuon advanced communication licenssin. Sitten toi on hyvä, eli spotlighting multiple users at the same time in the meeting, eli saat 7 henkilöä laitettua parrasvaloihin yhtä aikaa, se on tulossa tässä kuussa. Sitten Forms-kyselyyn tulee tommonen oikea vaihtoehto vastaus polleihin, se on ensi kuussa.
Sitten noin Forms-kyselyt tukee myös kans sitä 1K-tapaamisia ja webinaareja. Ja ensi kuussa tulee tuo digital-koodi, eli pääset koodilla tapaamisiin, näihin kokouksiin siis. Ja sitten Microsoft Teams Lock Meeting from Additional Joins, eli saat niinku kokouksen lukko, että muut sinne ei enää pääse. Sekin tulee, mitä tää sanoo, ensi kuussa. Walkie-talkia tulee iOSiin tuossa kevään korvilla. Ensi kuussa tulee, adminit saa asentaa appseja kokouksiin. Sitten tässä kuussa pitäisi tulla, että saat vastattua tiettyyn viestiin takaisin, eli se näkyy sitten siinä chattipalstalla, että mihinkä saat vastannut. Presenterituki laajenee breakout roomsiin. Se on hyvä. Supervised chatti tulee tässä kuussa. Eli sinne saat niin kuin henkilön mukaan, että pystyy vähän valvomaan, minkälainen keskustelu siellä on. Ja Breakout Rooms saa kaiken näköistä päivitystä. Pystyt heittelemään henkilöitä paikasta toiseen, vaikka kokous on, ajastusta ja vaikka mitä. Safarille tulee videotuki, se laimeen tuossa tässä kuussa. Ja Co-Organizer normikokouksiin, sekin siirtyy tuonne syksylle. Siinä kestää hetken aikaa. Ja custom backgroundit mobiililaitteille. No niin, siinäpä se olikin 24 sivua. Yes. Siinäpä käytiin läpi vähän tärkeimpiä roadmap-päivityksiä, mitä tulee Teamsiin ja editoten tuonne education puolelle. Katsotaan, jos tätä jatketaan viikoittain tai parin viikon välein, mutta kumminkin. Aloitetaan tämmöinen roadmap päivitysten sarja ja käymään niitä läpi. Laita tuohon viesteihin alle, jos haluat jotain tiettyä tietää asiasta, niin otetaan seuraavalla videolla siitä selvää. Mutta eikä siinä muuta kuin kohti uusia videoita.